Kittilän tapaus on saanut niin paljon huomiota ja se on saanut niin mielipuoliset mittasuhteet ja niin käsittämättömiä ulottuvuuksia kaikki ne yksityiskohtineen, jotka edelleen jatkuvat ja jatkuvat tunturissa. Että mä luulen, että se tulee vaikuttamaan tähän niin sanottuun maan tapaan. Ja Kittilän tapahtumat on osoittanut, että järjestelmässä on aukko ja se aukkohan pitää korjata. Ja sen korjaamiseen on myös ikään kuin juridiset keinot mietitty valmiiksi, eli siis nykyisen kuntalain 8 pykälään pitää lisätä aluehallintovirastolle mahdollisuus interventioon kunnan sisälle silloin, kun kunnan hallinto ja päätöksenteko on kriisiytymässä. Ja lisäksi täytyy tehdä kirkkaammaksi kuntalain 40 pykälä, jonka mukaan luottamushenkilöt voidaan siirtää pois päätöksenteosta. Mä uskon, että tämän tapauksen perusteella niin julkinen mielenkiinto kuntaa ja kunta-asioita kohtaan on kasvanut ja niitä ehkä katsotaan paljon tarkemmin. Ja ihmisiä ehkä enemmän kiinnostaa se, että mitä siellä omassa kunnassa tapahtuu ja mitä siellä ehkä tapahtuu. Ja sitten tässä kohtaa mun mielestä hyvä nostaa keskusteluun näin vaalien alla Unholaan jäänyt asia, joka varmaan myöhemmin tulee, eli mikä merkitys on kunnan koolla. Milloin kunta on niin pieni, että siellä on niin tiiviitä riippuvuussuhteita, että se saattaa jo sitten haitata päätöksentekoa. Ja tämä Kittilän tilanne on aivan poikkeuksellinen. Kunnan päätöksentekoa tutkii keskusrikospoliisi, joka yleensä ei tutki kuitenkaan kuntien asioita. Ja asia on valtakunnan syyttäjävirastossa pöydällä. Ja mä uskon ja luotan siihen, että keskusrikospoliisi löytää ne vastaukset, jotka mullakin on mielessä. Eli miksi tähän kaikkeen ryhdyttiin.